No niin, nyt katsellaan vähän, miten tämä sääasema on näitä meidän koehommia tässä auttanut. Mä itse lähden aamulla niin tuolta 120 kilometrin päästä Tuusulasta. Ja tänä aamuna oli se tilanne, kun siinä kahvikupposen äärellä kattelin säädataa, niin Halikossa sataa. Eli siellä on nyt satanut tänään 10 milliä ja Elimäellä ei ole satanut. Ja kun tänne tulee, niin tämähän on vallan mainio keli tehdä esimerkiksi havaintoja. Tähkälitulon havainto on meillä siellä aktuelli ja me tehdään sähköiseen muotoon. Ja Halikossa näitä ei tänään pystyisi tekemään, mutta täällä kyllä. Eli tuota päätin lähteä tänään tänne töihin. Meillä on näitä sääasemia niin meidän kolmella tärkeimmällä paikalla kaikissa. Ja nyt kun historiadataa katsotaan, niin esimerkiksi meillä Halikko niin on siellä on nyt satanut tosi paljon. Ja sitten esimerkiksi toi Laihian paikka, mikä on Pohjanmaalla, niin siellä on suurin piirtein satanut 100 milliä vähemmän kuin mitä nyt tällä kentällä täällä. Ja tämä on niin kuin hirveän tärkeä tieto, kun me koetuloksia analysoidaan. Ja samoin niin tämä meidän päämies täällä Nordic Seed on kovasti kiinnostunut. Eli heilläkin on Tanskassa niin joka kentällä niin tämmöiset samanlaiset pelit. Eli kun me näitä tuloksia arvioidaan, se historia dataa pitää olla siellä takana. Ja miten isäntä sitten näitä voisi hyödyntää, niin täällä tosiaan niin talon isäntä lähti nyt ruiskuttamaan tautiaineita. Halikossa tätä hommaa ei tänään pystyisi tekemään. Ja kun sitten talvella arvioidaan ja muistellaan sitä kesään ja mietitään, että mikä olisi tautiaineen vaste, nähdään laatutulokset ynnä muuta, niin kyllä siinä arvioinnissa tarvii olla se säädata mukana. Eli minkälainen se olosuhte oli siinä vaiheessa, kun ruiskutuksia tehtiin ja sen jälkeen ja sitä ennen. Eli se auttaa siihen tuumailun tosi paljon. Eli kun tehdään toimenpide, niin täytyy myöskin tietää se, mitä siinä sää siinä olosuhteessa on ollut. Ja sitten kun lähdetään puimaan täällä näitä kokeita, meilläkin on näitä ympäri Suomea, meillä on tämä asema toista vuotta täällä Elimäellä. Ja esimerkiksi viime syksynä me tuli se tilanne vastaan, että historiadatasta ja aamun datasta me voitiin lukea, että täällä paikalla niin kastepistettä ei ole yöllä tullut. Ja tuultakin on ihan riittävästi. Tämä peli mittaa sitä tuulen määrää. Niin pystyttiin lisäämään puintiaikaa. Eli puinnit aloitettiin normaali aamu aikaisemmin. Suurin piirtein pari tuntia me saatiin lisää puintiaikaa. Ja ennen kaikkea sitä tiedetään, että missä päin on hyvä puida. Niin tämmöisellä. Tämmöistä etua me on täällä koehommissa näistä saatu ja nämä on kyllä semmoisia laitteita, että tämmöiset meillä tulee jatkossa olemaan joka kentällä, joka kesä. Nyt me ollaan täällä yhden sääaseman reunalla ja meillä taitaa täällä Elimäellä olla näitä 10 kilometrin säteellä 3. Ja nyt kun me on tää kesä katseltu näitä eri paikkojen dataa, niin se on isoja eroja. Eli kyllähän jokainen tunnistaa tältä kesältä, että ukkossateet on sattunut jollekin alueelle ja 10 kilometrin päässä on ihan toinen tilanne. Ja tänä päivänä, kun isäntien pellot on isolla alueella, monesti se voi olla niin, että siinä on se 10 kilometriä niiden peltojen välissä, niin on hyvä myöskin tietää, että mitä siellä kaukaisemmalla pellolla mahdollisesti tapahtuu. Onko siellä ruiskutus näin hyvä ruiskutuspäivä, niin kuin meillä on täällä, vai onko siellä kenties vettä satanut ja ne jäytyy ne hommat siirtää vaikka päivällä kahdella eteenpäin. Se on tärkeä asia ja samoin siinä vaiheessa, kun sitten mietitään tulosta, niin kyllä sillä sateella ja ilmalla on iso merkitys. Eli sitten voitaisiin kohdentaa se sadon määrä ja laatu tulos siellä kenties 10 kilometrin päässä, niin sen alueen säädataa ja mitä siellä on mittari mitannut. Eli siinä, että jos isännällä on pellot isolla alueella tai hajallaan, niin kenties voisi ostaa useamman mittarin ja sieltä sitten tästä kännykkänäkymästä näkee kaikki ne mittarit, jotka on tähän verkkoon liitetty.